Mun nimi tosiaan Kukkolan Martti. Olen tässä nyt reilun 10 vuotta ollut teollisuuslämpöpumppualalla ja huomannut kyllä valtavan kasvun tässä ja erityisesti viime aikoina niin asia on tullut aivan eri tavalla agendalle. Ja tuossa aikaisemmissa luennoissani on ollut monta samankaltaista teemaa, mistä tässä omassa esityksessänikin puhun, mutta etupäässä keskityn nimenomaan noihin teollisen mittakaavan sovelluksiin. Oiloni on tuttu monelle, en käy sitä sen pitemmästi läpi muuta kuin, että nyt syksyllä niin Oilolle tuli uusi hallituksen puheenjohtaja, eli Vaisalassa 14 vuotta toimitusjohtajana ollut Kjell Forsén niin aloitti Oilonin hallituksen puheenjohtajana. Ja saadaan sitä kautta sitten lisää virtaa eteenpäin. Ja teollisuuslämpöpumpuista puhutaan tänään, niin tuossa on Oilonin noita tehtaita esitetty, niin nämä mitä tänään puhutaan, niin tulee tuolta meidän Kokkolan tehtaalta. Etupäässä Eurooppa on suuren energiamurroksen keskellä. Tavoitteet on asetettu Suomi 2035 ja Eurooppa 2050 ja miten se on Oilonilla sitten näkyy ja mikä Oilonin tavoitteena niin on integroituu vahvasti tähän eli luoda kestävän kehityksen energiateknologiaa. Miten se sitten jakaantuu, niin on oikeastaan 3 segmenttiä, eli nämä teollisuuslämpöpumput ja vedenjäähdyttimet hyvin moninaisiin sovelluskohteisiin. Sitten kiinteistölämpöpumput, missä se pääsovellusalue on maalämpö, sekä sitten polttimet, lähtien tuolta pienistä biokaasupolttimista aina isoihin vähäpäästöisiin voimalaitospolttimiin. No sitten energiamurros ja minkä takia on erittäin tärkeää saada kaikki mukaan on se, että kun tarkastellaan primäärienergian kulutusta ja loppuenergian kulutusta Euroopassa, niin jäähdytys ja lämmitys muodostaa siitä noin puolet, eli tuommoinen 6500 terawattituntia. Ja siitä sitten tilalämmitys ja prosessilämmitys hyvin merkittävässä roolissa. Tuossa oli paljon puhetta siitä, että kuinka lämpöpumput on siltateknologiana ja yhdyn näkemykseen kyllä 100% ja minkä takia näin on se, että ennen kaikkea lämpöpumpulla pystytään parantamaan energiatehokkuutta. Toisaalta pystytään hyödyntämään lämmönlähteitä, mitkä muuten ei olisi hyödynnettävissä, uusiutuvaa energiaa. Sitten lämpöpumppuja on ollut pitkään jo, mutta niihin liittyy paljon tuotekehitystä, tutkimusta ja sitten näitä erityyppisiä järjestelmäintegraatioita. Ei sovi unohtaa esimerkiksi kylmäaineita, mihin tulee enemmän vaatimuksia koko ajan ja ala muuttuu muun muassa sitä kautta. Toisaalta sitten niin kuin integroidut markkinat, kysyntäjoustot ja sitten toisaalta lämpöpumpuilla niin parannetaan energiaomavaraisuutta, ei olla tuontienergiavarassa niin vahvasti. Kuten otsikkoni, tässä keskityn teollisuuteen ja tässä puhuttiin jo paljon terawattitunneista ja Motivan jo muutaman vuoden takainen selvitys oli silloin kertoa, että tuommoinen 4 terawattituntia olisi taloudellisesti hyödynnettävissä. Sanoisin, että varmasti määrä on sitä kasvanut ja niin kuin Jussi esityksessä oli, niin puhutaan jo 10 terawattitunnista ja yli. Mutta se ei teollisuudessa ole ihan niin kuin itsestäänselvyys, että tuosta noin vaan hyödyntämään hukkalämpöjä. Eli teollisuudessakin on huomioitava se, että siellä on erilaisia lämmön tarpeita. Ja tässä 2015 Heat Roadmap EUn esittelemässä selvityksessä niin on jaettu näitä lämmön tarpeita lämpötilojen mukaan. Ja siellä tuommoisia alle 100 asteen lämpötiloja on ollut tuommoinen 18,5 terawattituntia Suomessa vuosittain.
suuri osa on sitten ollut 100-200 ja niin edelleen. Sitten on mukana myös prosessin jäähdytystä erilaisilla lämpötilatasoilla. Mutta tämä ei tarkoita sitä, etteikö tuosta isosta kakusta 100-200 astetta niin pystyttäisiin korvaamaan. Ja tämä johtuu siitä, että lämpöpumpputeknologia on kehittynyt ja tuossa Oiloni kun lähti 2000-luvun puolesvälissä oikeastaan pioneerina tekemään teollisuuteen hukkalämmön talteenottojärjestelmiä, niin silloin puhuttiin lämpötilatasoista, mitkä jäi vähän alle 70 asteeseen. Siitä sitten edelleen 80 ja nykypäivänä 120. Eli se mahdollistaa lämpöpumppujen käytön huomattavasti laajemmassa sovelluskohdesektorissa. Ja tuossa sitten näitä eri segmenttejä ollaan jaettu teollisuuteen ja sitten isoihin kiinteistöihin ja kaukokylmään. Ja kyllä tämä niin kuin kaukolämpö, kaukokylmä sektori on ollut se kaikista koviten kasvava, mikä näkyy meidän liiketoiminnassa. Ja siinä ehkä silleen tyypillistä on se, että teollisuudessa on paljon mietitty, että hyödynnetään, parannetaan sitä kohteen energiatehokkuutta, mutta prosessit on hyvin erilaisia. Vaatii suunnittelua ja kannattaa ehdottomasti suunnitella hyvin. Sitten on isot kiinteistöt, iso määrä neliöitä, isoja maalämpökohteita, mutta sitten ne tarpeet vastaa hyvin paljon toisiaan. Ja sitten on toinen tai kolmas, niin kaukolämpö ja kaukokylmä. Ja siinä niin kuin todella mielenkiintoista on se, että nyt todella monilla energiayhtiöillä on lanseerattu jo tiekartat ja vuodet, mihin mennessä kaukolämpö ja kaukokylmä on hiilineutraali ja siinä on hieno tehdä yhteistyötä. Kaukolämpö- ja kaukokylmäverkkojen avulla me pystytään yhdistämään lämmön tuottajia, lämmön kuluttajia äärimmäisen hyvin. Jossain, missä ei ole näin kehittynyttä kaukolämpöverkkoa kuin Suomessa, vaikka kaasuverkko, niin samaa ei voida toistaa. Erilaisia asiakkuuksia kyseisiltä sektoreilta. Ja sitten konkretiaan, eli esimerkkikohteita. Ja tässä on pakko aina kärkeen mainita Snellmania, että siellä on tehty useammassa vaiheessa niitä lämpöpumppuinvestointeja ja minkälaisia säästöjä niillä on sitten saavutettu. Eli siellä ensimmäisessä vaiheessa määrätty määrä lämpöpumppuja ja niillä tuommoinen 1200 tonnia hiilidioksidia säästettiin. Sitten toinen vaihe, vähän korkeampaa lämpötilaa taas. Silloin se säästö nousi tuonne 2400 ja nyt tässä kolmannessa vaiheessa 2019 niin tuommoinen 2000 megawattituntia vuodessa. Se on hiilidioksidipäästövähennyksiä, korvataan fossiilisia ja sitten sen lisäksi tulee suuret euromääräiset säästöt, jotka Markus Snellman on laskenut, että 580 000 euroa vuodessa. Ja sitten pieniä yksityiskohtia nyt sitten tästä kolmannesta vaiheesta vielä, että mennään todella korkeisiin lämpötiloihin, eli siellä hyödynnetään kylmän tuotannon hukkalämpöä ja tuotetaan 90 asteista lämpöä sitten. Ja kylmäaineena on erittäin alhaisen ilmastovaikutuksen R1,2,3,4 ZE. Sitten toinen tämmöinen teollisuuskohde, siellä samalla tavalla 95 astetta hyvin korkeat lämpötilaa tuotetaan. Siinä on kuvassa Jukka ja Sakaria, oli tosi mielenkiintoinen projekti. He teki paljon siellä itse. Ja tuossa kuvassa näkyy oikealla muun muassa nämä vaihtimet, millä otetaan lämpöä talteen. Eli siellä on tehdään muovituotteita ja niiden muottien jäähdytyksessä muodostuu hukkalämpöä ja sitä hyödynnetään lämmönlähteenä sitten korkealämpöpumpulle. Ja korkealämpöpumppu sitten korvaa höyryä. Ja siellä lämpökäsittelyyunit vaatii korkeat lämpötilaa, sitten tilalämmitys
ja toisaalta siellä lämmitetään myös sitä höyrykattilan syöttövettä. Täysin mahdollista, ja tässä näkyy kuvassa kanssa, kuinka se on lämpöpumppu tuottanut sitä 95 astetta. Täällä näkyy näitä lämmön lähteen lämpötila, eli ollaan tuolla 40 asteessa, joskus aina vähän korkeammassakin. On ollut tuotannossa tullut hukkalämpöä ja tarvetta myös, ja tuotanto sitten loppunut siltä päivältä, ja se näkyy tässä kuvassa, kuinka sitten myös se lämmön tuotanto on vähentynyt ja tarve myös. Sitten tuossa puhuttiin paljon kaukolämpösovelluksista, niiden mahdollisuuksista, ja näen sen äärimmäisen mielenkiintoisena sektorina. Siinä on päästy hyvin vauhtiin. Tuossa Helenin esityksessä oli vielä isompia, mutta sitten nämä oikeastaan CHC-ratkaisut, mitä Oiloni on paljon toimittanut monille energiayhtiöille, niin niissä on oikeastaan kysymyksessä se, että meillä on se kiinteistön jäähdytys. Jos se toteutetaan perinteisen veden jäähdyttimellä, niin kaikki hukkalämpö menee taivaalle. Korvaat sen perinteisen vedenjäähdyttimen korkealämpöpumpulla, niin yhtälö on sellainen, että 100 kilowattia kuluu enemmän sähköä, mutta saat 600 kilowattia kaukolämpöä. Ja tässä on nyt Heleni esimerkkinä, kuinka tässä kaukokylmäverkon ulkopuolella on sitten toteutettu parin vuoden aikana näitä CHC-kohteita. No sitten bonuksena ja viimeisenä yksi 100% hiilineutraali kohde. Tämä kohde on Englannissa, ja 2010 mä olin energiamessuilla, ja en muista kuka tuli sanomaan, että hei, siinä olisi järkeä, että jos meillä on joki, niin otetaan joesta turbiinin avulla energiaa ja tehdään sähköä, ja sitten samalla hyödynnetään sitä jokea lämmönlähteenä. Ja kyllä silloin kuulosti vähän semmoiselle, ei niin helposti toteuttamiskelpoiselle, mutta nyt se on tehty. Eli tuolla meidän asiakas on tehnyt järjestelmän, jossa tosiaan hyödynnetään sitä jokea lämmönlähteenä ja samalla otetaan siitä joesta turbiinin avulla se sähköenergia niiden lämpöpumppujen pyörittämiseen. Sitten tosiaan niin tuossa oli puhetta vähän järjestelmistä. Väitän, että lämpöpumppu on se kaikista tärkein komponentti siinä järjestelmässä, ja siinä on erilaisia asioita, mitä sitten kannattaa ottaa huomioon, jotta saadaan toimintavarma ja erittäin energiatehokas systeemi. Nämä kylmäainevaatimukset kiristyy koko ajan, ne on yksi asia. Sitten toisaalta se, että hyvin harvoin lämpöpumppu käy mitoitusolosuhteissa ympäri vuoden, vaan tulee paljon osatehoja, vaihtoehtoisia lämpötiloja. Se kannattaa tarkistaa, että lämpöpumppu varmasti käy hyvin kaikissa niissä olosuhteissa, mitä tulee. Muuten se tavallaan bufferointi pitää rakentaa sinne lämpöpumppujen ympärille. Josta päästään sitten näihin teollisuuslämpöpumppuihin, jotka on meillä Chillheat-nimellä. Ja niissä on nyt hyödynnetty tätä pitkää kokemusta näistä erityyppisistä teollisuusratkaisuista, mitä on toimitettu, ja niiden avulla pystyy tuottaa samanaikaisesti jäähdytystä ja lämmitystä hyvinkin haastavissa olosuhteissa. Toisaalta pystyy ottaa just hukkalämpöä talteen korkeissakin lämpötiloissa ja tuottaa korkeita lämpötiloja. Eli 120 ja ylikin ollaan toimitettu. Sitten löytyy nämä ilmastoystävälliset kylmäaineratkaisut valmiina, ja kaikki tähtää sitten siihen, että siinä on alhaiset käyttö- ja huoltokustannukset. Tuossa on siitä, että miten Oiloni toimii Suomessa, eli tuotekehitykseen vahva panostus, ja valmistetaan näitä siellä Kokkolan tehtaalla, eli voidaan toimittaa tuotteita. Toisaalta sitten paljon energiayhtiöille toimitettu tämmöisiä vähän laajempia kokonaisuuksia keskittyen kuitenkin näihin lämpöpumppuihin, tai sitten valmiita
konttitoimituksiin, joka on hyvin plug and play -tyyppinen silloin tuodaan vaan kaukokylmäputket, kaukolämpöputket ja sähkön syöttö ja se on siinä. Muutamia työkaluja, eli lämpöpumppu nimensä mukaisesti pumppaa lämpöä jostain lämpötilatasosta toiseen ja niillä on hirveä vaikutus siihen, että minkälainen hyötysuhde esimerkiksi on. Ja siinä simuloinnissa ja koneiden valinnassa jonkun investoinnin kannattavuuden tutkimisessa auttaa hirveästi se, että sä saat nopeasti sen tiedon, että minkälainen se lämpöpumpun suorituskyky sit on missäkin olosuhteissa. Ja siihen meillä on saatavilla tämä Oilon Selection Tool -valintaohjelma. Erittäin kehittynyt. En ole nähnyt markkinoilla vastaavaa. Toisaalta sitten niin kun lämpöpumppu on sitten toimitettu, niin se kytketään meillä tuohon etäseurantaan ja sieltä saa muun muassa sitten kuukausiraportteja, kuinka paljon lämpöä on tuotettu, kuinka paljon sähköä kulunut. Eli se jää erittäin näkyväksi silloin se ilmastoteko. Ja jos on jotain häiriötilanteita, niin on mahdollista saada saman tien sähköpostiviestit niin asiakkaalle kuin sitten meille myös tulemaan. Näin. Hieno ollut tehdä tämä reilu 10 vuotta ja odotan erittäin innolla sit seuraavaa 10 vuotta tässä energiamurroksessa, että yhdessä kohti hiilineutraaliutta. Kiitos.